Arvoisat katsojat, tervetuloa dosenttiin. Meillä on täällä vieraana eduskunnan puhemies ja filosofian tohtori Jussi Halla-aho. Tervetuloa dosentti Jussi. Paljon kiitoksia. Täällä on aina mukava olla. Me katsotaan tässä alussa 25. päivä 11. pidit marraskuussa puheen ja vähän katsotaan sitä Verhoeven radan puhetta ja vähän analysoidaan sitä myöhemmin. Я сьогодні маю честь запросити до слова вельмишановного спікера парламенту Фінляндської Республіки Юсі Халла-ахо. Шановний пане спікере, народні депутати України. Тридцятого листопада 1939 року моя країна, Фінляндія, стала жертвою російських імперіалістичних амбіцій. Події 24 лютого минулого року, неспровоковане вторгнення і бомбардування українських міст пробудили у нас болючі спогади нашого власного історичного досвіду з нашим східнім сусідом. Великим розчаруванням було те, що попри весь наївний оптимізм після холодної війни, ментальність та характер російської держави не змінилися. Як тоді, так і сьогодні вона не поважає ні міжнародного права, ні своїх зобов'язань. Вона не цінує життя ні своїх, ні чужих. Вона вважає, що має право вето на вибори своїх сусідів, право вето навіть на їх існування. Росія поважає і розуміє силу. На російський імперіалізм треба відповісти силою. На початку, у перші дні війни, мало хто у Заході вірив, що Україна здатна протистояти російському наступу. Своєю героїчною боротьбою українці не тільки заслужили повагу всього цивілізованого світу, а також дали нам сміливість діяти. Рішення про допомогу приймаються надто повільно, але вони приймаються. Станом на сьогодні Фінляндія надіслала до України 20 пакетів військової допомоги, і ми будемо вас підтримувати так довго, як треба. Шановні депутати, жертвами тих самих імперіалістичних амбіцій були також ті мільйони, які втратили своє життя під час Голодомору 32-33 років. Наш парламент, на відміну від багатьох інших, ніколи не видавав декларації про історичні події. У нас навіть немає процедури для цього. Але на минулому тижні глави всіх 9 парламентських фракцій
разом з переважною більшістю депутатів підписали спільну заяву, в якій констатується, що Голодомор є підстави вважати Голодомор геноцидом українського народу, скоєним радянською владою, і його слід називати таким, тобто геноцидом. Я передав цей документ спікеру Верховної Ради пану Стефанчуку вчора. Пані і панове, для мене величезна честь стояти тут перед вами сьогодні. Нехай час загоїть рани, життя переможе. Слава Україні! Jussi, sinun puheesi keskeytettiin 5 kertaa suosio-osoituksella ja taidat olla nyt Ukrainassa ehkä kaikkein tunnetun suomalainen poliitikko. Olitko valmistautunut näin lämpimään vastaanottoon? No Suomessa parlamentaarinen kulttuuri on varsin pidättyväistä ja kaikenlaisia suosion osoituksia tai epäsuosion osoituksia niihin suhtaudutaan Suomessa paheksuvasti. Monissa muissa maissa on paljon tavallisempaa, että myös parlamentaarisissa konteksteissa ilmaistaan tällä tavoin. Annetaan suoraa palautetta siitä, mitä pöntöstä puhutaan. Sait varmasti myös Ukrainasta muualta, ihan tavallisilta ihmisiltä ja Euroopasta palautetta. Yllättikö tämä saatu palaute sinut? No sanotaan, että en lähtenyt sinne hakemaan itselleni palautetta, eikä tämä mielestäni ollut pääasia tässä tapahtumassa. Lähdin vierailemaan Ukrainassa Holodomorin muistopäivänä yhdessä useiden eurooppalaisten kollegoiden parlamenttien puhemiesten kanssa. Pidän hyvin tärkeänä sitä, että muistutamme ukrainalaisille, että emme ole unohtaneet heitä, ja heille on hyvin tärkeää tietää se, että heidän asiansa ei unohdu, vaikka tämä sota on pitkittynyt. Joku on verrannut tätä sinun puhettasi valtiomies presidentti Urho Kekkosen puheeseen Tartossa vuonna 1964. Silloinhan vanha heimoaktivisti Kekkonen piti viron kielellä puheen, ja se lämmin sisältö yllätti silloin kuulijat syvän sosialismin aikana. Oliko tämän puheen tarkoitus olla vähän tämmöinen pep talk tai tämmöinen niin kuin samalla myös henkeä nostettava puhe, vähän niin kuin Urho Kekkosella? No ehkä tähän kielikysymykseen tai siihen kieleen, jolla pidin tämän puheenvuoron, on kiinnitetty enemmän huomiota kuin mikä oli oma tarkoitukseni. Kekkonen ymmärtääkseni ei varsinaisesti osannut viroa, joten se, että hän piti Tartossa puheen viroksi, oli ehkä enemmän statement itsessään ja tuen ilmaisu virolaisten kielellisille oikeuksille, kun taas minulle slaavilaiset kielet yleensä ja ukrainan kieli erikseen ovat tuttuja kieliä, joita osaan, ja minulla ei omasta näkökulmastani ollut mitään syytä pitää tätä omaa puheenvuoroni millään muulla kielellä, eikä se ollut sillä tavoin itselleni erityisen merkityksellinen asia, mutta totta kai on epätyypillistä, että poliitikko jostakin muualta osaa niinkin, sanotaan vähän osattua kieltä kuin ukrainaa, ja se herätti huomiota paikallisessa. No, jos otetaan hieman anakronistinen lähestymistapa, ja nyt jos mennään vaikka vuoteen 1940, Suomen eduskunta oli Kauhajoella evakossa. Entä jos joku ulkomaalainen poliitikko olisi tullut ja pitänyt siellä puheen eduskunnalle? Olisiko reaktio ollut sama? Koska kysehän on loppujen lopuksi myötätunnosta ja siitä, että pystyy olemaan, kokemaan sitä empatiaa.
No ehkä tuona aikana reaktio olisi ollut vielä voimakkaampi, koska maailma ei ollut silloin samalla tavoin keskinäisverkostoitunut kuin se on tänä päivänä. Ja ylipäätään se, että vierailijoita kävi, oli paljon harvinaisempi ilmiö. Mutta ei nyt tuohon varsin spekulatiiviseen kysymykseen osaa sen kummemmin ottaa kantaa. No monet ovat ihmetelleet sitä, että miten osaat niin hyvin kieltä. Ja varmasti tärkeä asia oli se, että olet ollut Kiovassa tekemässä työtä suurlähetyssä. Miten tulit hakeutuneeksi sinne töihin? No sillä ajalla, jonka vietin Ukrainassa, ei ollut kovin suurta merkitystä ehkä oman kielitaitoni kannalta. Kiinnostuin Ukrainasta ja yleensä Itä-Euroopasta, Itä-Euroopan kansoista ja kielistä jo Neuvostoliiton kuolinkamppailun aikana 80-luvun lopulla, 90-luvun alussa. Tapahtumat tekivät itseeni suuren vaikutuksen ja ne avasivat tavallaan uusia maailmoja. Muistan nuoruudestani maailmankartan tai sen kohdan maailmankartasta, jossa Neuvostoliitto sijaitsi, niin sen sisällään ei näyttänyt olevan oikeastaan mitään. Se oli yksi punainen Neuvostoliitto. Mm. Ja sitten kun kansalliset liikkeet heräsivät Baltian maissa, Valko-Venäjällä, Ukrainassa, Kaukasuksella, niin se tuli itselleni sellaisena no uutena asiana, että tänne mahtuu vaikka minkälaista historiaa ja kansallisia kohtaloita. Ja kiinnostuin niistä ja aloin sitten pääasiassa omin päin itsenäisesti tutustua sikäläisiin kieliin ja sen alueen historiaan. Ja miten päädyin Ukrainaan? Opiskelin venäjän kieltä ja kirjallisuutta Helsingin yliopistossa 90-luvun jälkipuoliskolla. Ja minulle tuli tilaisuus suorittaa oma pakollinen kieliharjoitteluni Kiovassa. Opiskelin siellä paikallisessa yliopistossa maantietoa, kieltä, kaikkea mahdollista. Se oli vähän sellainen asiakaskohtaisesti räätälöity opintosuunnitelma. Ja sitten kun se päättyi, se harjoittelujakso, niin minulla oli halua vielä jäädä vähäksi aikaa paikalle ja kävin Suomen suurlähetystössä tiedustelemassa, että olisiko heillä jotain työtä tarjota. Ja kävi niin hyvin, että viisumiasioita hoitanut virkailija oli lopettamassa omaa pestiään siellä ja siellä oli paikka auki, niin jäin sinne sitten vielä hetkeksi. No minkälainen paikka Kiova silloin oli? No itse olen kielitieteilijä, kiinnitän huomiota kielellisiin asioihin luonnollisesti ja se kielellinen maisema oli hyvin toisenlainen siellä kuin se on tänä päivänä. Kiova oli hyvin voimakkaasti venäjänkielinen kaupunki ja ukrainan kielen prestiisi oli melko matala neuvostoaikojen jäljiltä. Ihmisiin oli saatu iskostettua sellainen ajatus, että heidän kielensä on jotenkin maalaisempi ja juntimpi ja vähempi arvoinen. Venäjä koettiin kaupunkilaisten kielenä ja koulutettujen ihmisten kielenä ja näin edelleen. Ja se leimasi hyvin voimakkaasti sitä kielellistä ympäristöä. Voidaan jopa sanoa, että Kiova oli hiukan hankala ja turhauttava paikka ihmiselle, joka halusi nimenomaan käyttää ukrainan kieltä. Siihen suhtauduttiin siellä ukrainan kieltä käyttämään pyrkivään ulkomaalaiseen suhtauduttiin joko kummastuksella tai suorastaan. No siihen ei välttämättä suhtauduttu aina positiivisesti. Nyt olen sitten useamman kerran käynyt näiden poliittisten mullistusten jälkeen Ukrainassa ja se muutos on nimenomaan kielellisten asenteiden kannalta ollut aivan hämmästyttävä, miten se on muuttunut. Monet ihmiset ovat tehneet tietoisen päätöksen ja ryhtyä käyttämään ukrainan kieltä kaikissa konteksteissa ja kaikissa elämäntilanteissa. Ja se on hyvin erilainen nyt kuin se oli silloin, se paikka. No se muutos on varmasti ollut valtava. Käytettiinkö silloin sitä sekakieltä?
paljon vai? Kyllä. Meillä Suomessa on monesti, kun meillä puhutaan, no meillähän on paljon keskusteltu esimerkiksi venäjän kielisten asemasta Ukrainassa ja venäjän kielen asemasta. Ja meillä monet ovat langenneet siihen venäläisen propagandan valheeseen, että venäjän kielisiä olisi jotenkin sorrettu Ukrainassa tai venäjän käyttämistä olisi jotenkin rajoitettu tai estetty. Meillä helposti ajatellaan, että siellä se kielikiista on jotenkin analoginen tähän suomalaiseen kieliasetelmaan, jossa on ruotsinkielisiä ja suomenkielisiä. Mutta siellä ihmisen kielellinen identiteetti ei välttämättä korreloi lainkaan sen kanssa, mitä kieltä ihmiset todellisuudessa käyttävät. Ihminen saattaa kokea, että hänen äidinkielensä on ukraina, vaikka hän todellisuudessa ei puhuisi sitä, jos sitä ihan puhtaan lingvistisin mittarein arvioidaan. Ja kääntäen ihminen saattaa kokea puhuvansa venäjää, vaikka se, mitä hän todellisuudessa puhuu, ei olisi kovinkaan lähellä venäjää. Siellä on hyvin erilaisia variaatioita kielestä, ja siellä on tämä, kuten mainitsit, surzhikiksi kutsuttu sekakieli, joka tosin ei ole millään tavalla standardisoitu eikä vakiintunut, mutta siinä on elementtejä kummastakin kielestä, ja ehkä vähän samantyyppistä kuin oikein kaksikielisen helsinkiläisen suomenruotsalaisen puhe, jossa joka toinen sana ja fraasi on suomea. Me jätti kivade. Joo. No, mennään tähän politiikkaan. Suomihan ei pelkästään tarjoa myötätuntoa, vaan konkreettisia asioita. Esimerkiksi aseita. Pitäisikö Suomen jatkaa ja kasvattaa Ukrainan sotilaallista tukea? No, kun keskustellaan siitä, että mikä on oikea määrä apua Ukrainalle Suomesta tai Euroopasta, niin meidän pitäisi määritellä se, että mitä me haluamme, mitä me haluamme saavuttaa sillä avulla. Oma näkemykseni on se, että jos Venäjä menestyy tässä sodassa ja saavuttaa tavoitteitaan aggressiolla, niin se tekee tästä maailmasta pahemman ja vaarallisemman paikan myös meille itsellemme, Suomen kaltaisille pienille reunavaltioille, aggressiivisen suurvallan ja tyrannian naapurissa. Ja tämän vuoksi mielestäni ainoa mielekäs tavoite on se, että Venäjä ei voita tätä sotaa, vaan kärsii tappion eikä saavuta tavoitteitaan. Ja se apu, jota me toimitamme Ukrainalle, pitäisi mitoittaa tämän tarpeen ja näiden tavoitteiden mukaan. Eli vastaus kysymykseen, kuinka paljon Ukrainaan pitää toimittaa apua, on se, että niin paljon, että se riittää Venäjän sotilaalliseen lyömiseen ja siihen, että Venäjällä alettaisiin pohtia uudelleen tämän valloitusretken mielekkyyttä. No, miten sitten, jos mennään tästä niin kuin eteenpäin, nostetaan sitä horisonttia. Miten sä näet Ukrainan tulevaisuuden? Mielenkiintoinen tilannehan oli, että sodan alussa venäjänkielinen väestö tuli hallituksen puolelle, eikä lähteneet, he eivät lähteneet Moskovan kelkkaan. Ja miten sä näet tämän Ukrainan, niin kuin, jos ja kun se tulee voittamaan sodan, niin miten se edistyy? No, ehkä puutun nyt vähän tuohon, mitä aivan lopuksi sanoit. Minun mielestäni ei pidä ensinnäkään lietsoa tappiomielialaa, koska se vaikuttaa meidän haluumme ja valmiuteemme jatkaa Ukrainan tukemista. Mutta ei myöskään pidä lietsoa katteetonta optimismia, eikä kuvitella, että olisi jollain tavalla itsestään selvää, että Ukraina selviytyy kuivin jaloin tai voittajana tästä konfliktista. Se, miten sodassa käy, riippuu siitä, mitä me teemme täällä. Millä tavoin me tuemme Ukrainaa. Mikä on Ukrainan tulevaisuus, sekin riippuu tänä päivänä tehtävistä päätöksistä. Joten sen sijaan, että spekuloimme kovasti sillä, mitä tapahtuu, meidän on syytä pohtia sitä, mitä me haluamme tapahtuvan. Ja sen jälkeen tehdä kaikkemme sen eteen, että ne meidän tavoitteemme Ukrainan ja Venäjän ja koko geopoliittisen asetelman suhteen toteutuisivat. Kaikki haluavat rauhaa, mutta on vaarallista tavoitella rauhaa hinnalla millä hyvänsä, myönnytyksiä tekemällä, koska sellainen politiikka johtaa uusiin konflikteihin ja sotiin. Jos Venäjä saavuttaa tavoitteita vaikkapa neuvottelupöydässä, niin se luo Venäjälle kannusteen
ja insentiivin ryhtyä uusiin valloitusretkiin tulevaisuudessa. Ja mielestäni aidossa rauhantyössä pitäisi aina olla kyse paitsi käynnissä olevien konfliktien lopettamisesta, niin myös tulevien sotien estämisestä. Mielestäni on tärkeää integroida Ukrainaa mahdollisimman tehokkaasti kaikkiin läntisiin organisaatioihin. Tämä ei ole ristiriidassa oman euroskeptisyyteni tai perussuomalaisten euroskeptisyyden kanssa. Yksi tekijä, joka altisti Ukrainan venäläiselle informaatiovaikuttamiselle ja joka teki Ukrainasta houkuttelevan kohteen Venäjälle, oli Ukrainan sisäinen heikkous, joka johtui korruptiosta, huonosta hallinnosta, monista muista rakenteellisista ongelmista. Ja itse uskon, että jos Ukrainalle luodaan selkeä polku kohti niin sanottu eurooppalainen perspektiivi, niin kuin he sitä kutsuvat, polku kohti EU-jäsenyyttä, sellainen polku, joka koostuu vaiheista ja jossa kumpikin osapuoli tietää, voi luottaa siihen, että sitä mukaan, kun Ukraina täyttää kriteereitä, niin prosessi liikkuu eteenpäin. Ja toisaalta kumpikin osapuoli voi luottaa siihen, että jos Ukraina ei täytä niitä vaiheittaisia tavoitteita, niin silloin prosessi ei liiku eteenpäin. Tämä antaa heille kannusteen toteuttaa sellaisia heidän yhteiskuntansa kipeästi kaipaamia uudistuksia, jotka tekevät Ukrainasta resilientimmän venäläisiä vaikuttamispyrkimyksiä kohtaan. Ja vastaavalla tavalla pitäisin hyvin tärkeänä sitä, että Ukraina integroitaisiin mahdollisuuksien mukaan ja mahdollisimman nopeasti NATOon ja osaksi kollektiivista puolustusta. Koska valitettava tosiasia on se, että Venäjä kunnioittaa ainoastaan voimaa ja pelotetta ja pidäkettä. Ja ainoa taho, joka tällä hetkellä pystyy tarjoamaan sellaisen kollektiivisen pidäkkeen, jonka Venäjä ottaa vakavasti, on NATO. Eli Ukraina, NATO ja Euroopan unioni, mutta nyt kysymys, joka täytyy kysyä, että johtaako tämä sitten siihen, että NATOsta tulee sitten tämän sodan osapuoli? Oma tulkintani, ja uskon, että se on oikea, on se, että Venäjä ei missään olosuhteissa ota riskiä konfliktiin joutumisesta NATOn kanssa, koska Venäjä tietää häviävänsä sellaisen konfliktin. Meidän ei pidä langeta siihen pelotteluun, jota Venäjä on käyttänyt viimeisten 2 vuoden aikana. Se on vedellyt erilaisia punaisia viivoja ja kertonut, että jos ylitätte tämän linjan, niin sitten tapahtuu hirveitä ja kauheita. Kyllähän Venäjäkin sen ymmärtää, minkälaiset seuraukset Venäjälle olisi sillä, että se ajautuisi perinteiseen konfliktiin, puhumattakaan sitten ydinasein käytävästä yhteenotosta länsimaiden kanssa. En pidä tätä realistisena riskinä. Jos Ukraina olisi ollut NATOn jäsen, niin me emme olisi tässä. Tätä sotkua ei olisi koskaan syntynyt, ja uskon, että se on ainoa tapa hillitä venäläisten Ukrainaan kohdistuvia intohimoja tulevaisuudessa. Ne intohimot kumpuavat syvältä historiasta. Ukrainan menettäminen on venäläisille historiallinen trauma, ja ne tavoitteet eivät todennäköisesti tule ihan pian Venäjällä katoamaan. Me emme voi vaikuttaa Venäjän tavoitteisiin ja Venäjän intohimoihin, mutta me voimme luoda pidäkkeen niiden edistämiselle voimatoimin. No, minä rohkeasti vain esitän spekulatiivisia kysymyksiä. Nyt jos rauha tulee ja Venäjä joutuu ikään kuin luopumaan näistä imperialistisista haaveistaan ja toteamaan, että siltä ei riitä voimavarat nyt tähän imperialistisen politiikkaan, niin miten sitten Venäjä ja Ukraina tulevat, miten näet näiden tulevien suhteiden rakentuvan? No, varmaan realistisin skenaario on se, että syntyy ikään kuin kylmä rauha, jossa kumpikin osapuoli tunnustaa tosiasiat, mutta suhteessa varmaan tulee olemaan hyvin pitkään jännitteitä ja paljon hampaankolossa. Tämä sota on aiheuttanut valtavan määrän paitsi taloudellista, myös inhimillistä kärsimystä ja katkeruutta. Toisaalta, jos ajatellaan maailmaa ja Eurooppaa toisen maailmansodan jälkeen, niin
varmaan aika harva olisi vuonna 1945 pystynyt ennakoimaan sitä, että jonain päivänä vielä samojen ihmisten elinaikana Saksa ja Puola ovat ylimpiä ystäviä keskenään. Et kyllähän aika sitten taas toisaalta parantaa myös haavat, kun löydetään sellaisia, sanotaan, lopullisia ratkaisuja, joiden kanssa kaikki osapuolet voivat elää. Ja ihanteellista olisi, että Venäjällä tapahtuisi jonkinlainen kansakunnallinen halu palata takaisin osaksi ihmiskuntaa, että venäläiset pystyisivät jättämään taakseen sen sovinistisen ajattelutavan, joka on ollut Venäjälle hyvin leimallinen vuosisatojen ajan. Historian taustaa vasten en ole kovin optimistinen tämän suhteen, mutta ei sitä mahdollisuutta tietenkään voi poissulkea. Ja onhan Venäjän historiassa nähty aiemminkin sellaisia katkeamakohtia, joita oli vaikea ennustaa etukäteen, mutta jotka sitten johtivat siihen, että maa lähti aivan uusille teille. Eli ymmärsinkö oikein, oletatko, että vuosi 1917 koittaa Venäjällä sitten, että asia, tämä poliittinen ongelma ratkaistaan Moskovan kaduilla myös, eikä pelkästään rintamalla? No en pidä sitä mahdottomana, että jossain vaiheessa venäläistenkin kuppi tulee täyteen. Riippuen tietysti siitä, että miten voimakkaasti ja konkreettisesti tämä sota ja sen seuraukset koskettavat tavallisia venäläisiä. Mutta esimerkiksi vuosi 1917 tai 1905 tai 1991 ovat esimerkkejä siitä, että yllättäviä asioita voi tapahtua hyvin nopeasti. Joskin näiden tapausten osalta on todettava se, että eivät hänen pitkällä aikajänteellä mihinkään kovin myönteiseen johtaneet. Venäjällä on tragediana se, että kun pakkovalta saadaan kumottua, niin sitten yhteiskunta ajautuu helposti sellaiseen anarkistiseen tilaan, jonka vaikutukset tavallisen venäläisen elintasoon ja turvallisuuteen ovat kielteisiä. Ja kun tätä jatkuu aikansa, niin sitten aletaan muistella lämmöllä niitä menneitä aikoja ja kuria ja järjestystä, ja sitten palataan takaisin despotiaan, joka kaikista huonoista puolistaan huolimatta pystyy yleensä sitten takaamaan jonkinlaisen järjestyksen ja perusturvallisuuden tavallisille kansalaisille. No tässä vielä lopuksi muutama kysymys. Ihan lyhyesti, jos sinusta tulee Suomen tasavallan presidentti, niin pidätkö Ukrainan mielessä? Kyllä varmasti pidän sen mielessä, ja olen hyvin kiitollinen ja iloinen siitä, että suomalaisille yleensä ei tarvitse selittää sitä ja perustella sitä, miksi tämä asia on tärkeä, paitsi solidaarisuuden kannalta, niin myös meidän oman pitkän aikajänteen turvallisuutemme kannalta. Viimeinen kysymys. Minkälaisen viesti haluaisit antaa ihmisille niin täällä Suomessa kuin sitten siellä sodan kurimuksessakin kärvisteleville ihmisille Ukrainassa kestämään tämän uuden sotatalven koettelemukset? On vaikea meillä ei ole mitään hätää täällä. Me elämme rauhassa ja meillä on hyvinvointia. On hyvin vaikea antaa täältä ohjeita ihmisille, jotka elävät sodan keskellä, jotka joutuvat joka päivä pelkäämään oman ja omaistensa hengen puolesta ja joilla on suuri epävarmuus tulevaisuudesta. Kukaan ei voi pakottaa ukrainalaisia kestämään määränsä enempää, mutta toivon heille tietysti voimaa ja toivon, että he jaksavat paitsi oman maansa tulevaisuuden takia, niin myös koko Euroopan tulevaisuuden vuoksi. Kiitoksia Jussi Halla-aho haastattelusta. Kiitos. Me jatkamme aina hyviä haastatteluja ja kutsumme tänne parhaat asiantuntijat. Katsohan aina dosentti.